Hyvää huomenta kaikki täällä läsnäolijat, kuin he, jotka ovat sitten tuolla etänä osallistumassa tähän meidän verkkoseminaarimme. On erittäin hienoa, että tällainen on vihdoin ja viimein saatu järjestettyä ja toivotan, että tämä päivä sujuu hyvin. Tähän alkuun ihan haluan sanoa muutaman sanan vähän niin kuin keskustelun alustukseksi ja vähän niin kuin selvennykseksikin, mistä on kyse. Tämä on erittäin vaikea aihe ja aktiivista osallistumista toivotaan. Katsotaan, vaihtaako tämä tästä tämän dian vai ei. Vai toiseen suuntaan. Tässä nyt kummiksi tuosta pitäisikään. Tekniset ongelmat ovat, ne laittaa päälle, niin sitten, noin. Eli tämä meidän aiheemme on erittäin haastava meille kaikille osapuolille, niin meille sairastaville, kuin omaisille, kuin koko tälle sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmälle. Ja sitten myös yhteiskunnalle, miten ottaa kantaa näihin asioihin. Ja kun tavallaan kyse on harvinaisesta sairaudesta tai sairausryhmästä voidaan puhua, niin tässä aina kohdataan se ongelma, että tätä tietoa on harvalla, sitä kertyy harvakseen ja on vain harvo, jotka kohtaavat sitten tätä sairautta sairastavia. Eli tätä kokemustietoa ja tietoa siitä, miten hoitaa ja kuntouttaa, niin sitä kertyy hyvin osittain. Ja yleensä sitten vielä tämän sairausryhmän sisällä niin kuin pienten ryhmien kautta. Eli tämmöistä niin kuin selkeää, varmaa kokonaiskuvaa ei oikeastaan ole kellään, mistä oikeastaan kysymys ja mitä sille sairastavalle saattaa tapahtua sen sairauden aikana. Ja meillä ei ole oikeastaan luonnollista kulustakaan välttämättä niin kuin ihan tarkkaa tietoa. Me emme voi sanoa, että näin ja näin tulee tapahtumaan. Ja kun tämä tiede on sellainen, että siinähän vaaditaan aina, että se täytyy hyvin tarkkaan määritellä se joukko, johon se tutkimus kohdistuu, niin sitten tästä tulee tietty ongelmia, koska elävässä elämässähän tilanne on ihan toinen. Siellä ei ole kuitenkaan niitä yksilöitä ihan tarkkaan, jotka on siinä tieteessä tutkimuksessa valikoitu kohderyhmäksi. Se on paljon kirjavampi sakki. Ja tämän vuoksi, kun yleistetään asioita tästä tiedosta, niin täytyy olla erittäin varovainen. Ei aina ole ihan helppo sanoa sitten siltä pohjalta niin kuin yleistämällä, että mitä tulee tapahtumaan. Eli kun tavallaan luokitellaan, niin siinä pyritään vain hahmottamaan sen tietyn ryhmän kokonaisuutta sitten sen tutkimuksen tulokset tavallaan pitää siihen kohdistaa. Kuitenkin me tiedämme käytännössä, että tässä EDS ja yliliikkuvuusporukassa on kuitenkin monen muunkin sairauden piirteitä. Ja nekin sitten pitäisi huomioida. Mitä nyt tapahtuu. Eli tässä luokittelussa tulee rajattuja kokonaisuuksia. Ja sitten tavallaan kliinikon on oltava paljon niin kuin laajempi näkemys tähän asiaan, koska hän näkee niitä eri variantteja. Hänen täytyy nähdä se kokonaisuus ja myös osata ymmärtää sitten näiden, jotka eivät olekaan tässä joukossa, niin heidänkin kokonaisuuttaan. Ja tässä ainakin mä olen sen ymmärtänyt sitten ihan tämän kliinisen kokemuksen perusteella, mitä olen nähnyt aika määrän teitä potilaita, niin tässä täytyy ymmärtää se, että syntymähetkestä se asia nähdä tähän nykyhetkeen. Se täytyy se koko kirjo, mitä on tapahtunut, käydä läpi, mitä kaikkea ja erittäin monimuotoisesti. Ja se on se, joka antaa sen kuvan.
kokonaistilanteesta. Ja siihen peilataan sitten erilaisia kriteerejä. Ja ne sitten sopii tai ei sovi ihan aina kohdallensa, mutta se kokonaiskuva ratkaisee, mikä diagnoosi annetaan. Tai ainakin hoidetaan ja kuntoutetaan, se diagnoosi ei ihan saada selvitettyä. Ja kun sitten tässä on, minkä olen huomannut, on tämmöinen piirre, että kun on tämmöinen vallitseva, periytyvä sairaus, eli siellä suvussa on näitä edustajia eri kirjossa, eri sukupolvissa, niin tavallaan lapsuudesta saakka monet, jotka tätä tautiryhmää sairastaa, ne on tottunut, että tämmöistä tapahtuu. Tämä on niin kuin heille ihan arkea. Ja sitten vastaanotolla niin lääkäri ei osaa kysyäkään näitä asioita. Ei tule ilmi, koska ne on niin arkisia. On totuttu, on pärjätty niiden vaivojen kanssa. Ja tämäkin täytyy myös muistaa. On osattava siis kysyä oikeita kysymyksiä. No sitten, tästähän tulee sitten aina intressiristiriita. Tutkijat tutkii tietyn tyyppistä sakkia, luokittelee sen ja tavallaan siihen kuvataan ikään kuin sairautta sen erilaisia alaryhmiä. Kliinikko tekee arkista työtä, hän katsoo tätä asiaa vähän laajemmin ja tekee siinä omaa diagnostiikkansa. Ja siinä on sitten yhtenevyyttä ja välillä vähemmän. Ja sitten taas yhteiskunta, joka myöntää etuuksia, niin silloin taas omat intressinsä, se voi rajata ihan miten haluaa sen etuuden myöntämisen. Ja sitten nämä on sitten ristiriidassa, riippuen kuka sitten puhuu. Puhuuko se, joka antaa jotain etuutta, vai puhuuko tiedemies, vai puhuuko kliinikko. Ja tämä täytyy niin kuin ymmärtää, että tässä on, me puhumme samasta asiasta, mutta hiukan vähän eri näkökulmilla, eri skaalalla. Ja tämä on ihan, mitä joka tautiryhmässä tapahtuu, niin verenpainetaudissa kuin nivelrikossa. Tällä mä yritin piirtää tämmöisen kuvan, jossa haluan nyt kuvata, että se mikä me nähdään paljon on tämä suvuttainen yliliikkuvuus, joka on sitten, jossa on sitten tätä EDS:ääkin mukana. On se sitten hypermobiilia tai on se klassista, niin se on tässä se sakissa. Mutta siellä on myös sitten Marfanin syndrooman piirteitä omaavia, jotka ei sitten täytä kuitenkaan Marfanin syndrooman kriteerejä. Siellä on murtumiin, luomurtumiin eri asteisesti tavallaan altistuvia, eli siellä osteogenesis imperfecta -tautia. Sitten on sitten edessä eri alamuotoja ja Stigleria. Ja tämä me sitten kohdataan niin kuin realiteetissa. Ja tämän kanssa me täytyy elää, täytyy olla silmät ja korvat koko ajan auki. Eikä voida kliinisessä työssä hirveän tarkasti rajata ketään ulos. Se ei ole reilua, eikä ole tarkoituksenmukaista. Ja reumataudeissahan on käyty tätä samaa asiaa läpi. Että ennenhän meillä, kun reumatauteja, laboratoriokokeita alettiin saada vähän, niin oli niin sanottu reumatekijä, positiivinen ja negatiivinen reuma. Sitten hiljalleen alkoi tulla erilaisia alaluokkia. Ja nyt on vasta tajuttu, että monet niistä alaluokista on ihan samaa tautia. Se on vaan sen eri ilmenemismuoto. Ja nyt kun on hoito, niin koko diagnostiikka on mennyt siihen, että jos vain tähtää siihen, että epäilläänkö tätä tautia. Jos epäillään, niin aloitetaan hoito ja kuntoutus. Ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Eli on menty siihen pisteeseen. Meidän täytyisi tämä myös osata ymmärtää, että meidän kannattaa mennä vähän samalla lailla, että jos me epäillään kovasti, että on kyse tästä, aloitetaan reilusti hoito ja kuntoutus, katsotaan, seurataan, niin sitten aika näyttää, mikä ehkä alaluokka se on tai mikä se on. Tämä on hyvin, hyvin tärkeää. No, kuten monet tätä tautiryhmää sairastavat ovat kokeneet, niin meillä on aikamoisia vaikeuksia sitten niin kuin tämmöisen hoitoketjun ja kuntoutusketjun rakentamisessa. Sitä on allekirjoittanut, yrittänyt tehdä siinä määrin kuin mitä silloin oli mahdollista, kun oli tämmöisessä hallinnollisessa työssä. Se on tosi vaikea erikoissairaanhoidon sisällä. Koska on harvinaista asioista kysymys, niin sitä ymmärrystä ei aina löydy ja sitten herkästi unohdetaan, että tällainenkin ryhmä on olemassa, joka kuitenkin hyvin paljon käyttää
sosiaali- ja terveyspalveluja. Ja nythän on sote-uudistus taas tapetilla ja tässähän oli tämä kuntoutuksen työryhmä silloin viime hallituskaudella ja sehän ehdotti todella, että pitäisi kaikissa asioissa olla tämä kunnon hoito- ja kuntoutusketju, joka ei koskaan katkea, että se on vastuutettu. Siellä ei ole kellään niin kuin valtuutta kesken kaiken lopettaa mitään, vaan se sitten täytyy olla perusteltua. Ja sillä tavalla pidettäisiin, koska on kyse pitkäaikaissairaista, niin mahdollisimman hyväkuntoisina tätä tautiryhmää sairastavat. Ja sitten pitäisi olla tietoa työterveyshuollossa ja näissä työvoimatoimistoissa, koska monihan on pärjännyt pitkään sopeutumalla, mutta sitten työelämän rankat rajoitukset ja vaatimukset ei sopeutuminen enää riitäkään ja joudutaan vaikeuksiin. Jos sitä tätä ymmärretä sitten työterveyshuollossa ja työvoimatoimistossa, niin ollaan vaikeuksissa. Ja siinä me tarvittaisiin paljon ymmärrystä ja apua, koska se raha tulisi takaisin kyllä. Se, mikä siihen sijoitettaisiin, tulisi moninkertaisesti takaisin. Jos osa edes osin työllistyisi ja löytäisi paikkansa yhteiskunnassa, niin se työ ei menisi millään tavalla edes rahallisesti hukkaan. Eli näillä sanoilla sydämestä tervetuloa kaikki osallistujat ja luennoitsijat ja järjestäjille täytyy antaa suuri kiitos, että ovat ponnistelleet ja saaneet koronasta ja kaikesta huolimatta tämän nyt aikaiseksi ja voimme tästä asiasta rauhassa keskustella ja setviä näitä asioita ja eri näkökulmia katsoa, ja koska se on kaikkein parasta. Ja oppia ymmärtämään toisiamme. Ja kehitettäisiin sitten yhdessä tätä, miten hoidamme, kuntoutamme ja levitämme tätä tietoa yhteiskunnassa ja kansalaisille. Ja nythän meillä on sitten tämä EDS-tutkimus, josta tämän päivän aikana kuulemme. Ja se on hirveän tärkeää, että saataisiin siihen mahdollisimman hyvä osanotto ja vastausprosentti, koska se on semmoinen data sitten, jolla voimme perustella päättäjillekin, että mistä on kyse. Tervetuloa. No niin.